Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämä video aiena on, että mun onks jo suunnitelma. Joo, mä lähdin jo tänään tonne kämmille, joo. Näin on, tänään on sitten kämpälle lähtöaika. Näin on, kello 18.00 on lähtö takaisin kämpille. Et joo. Mä oon mietityttää, että toimiko se mun toinen pleikkari ohjain, koska tää mun toinen, ensimmäinen ohjain, mitä ne oli mukana, niin se ei enää toimi. Ei toimi ollenkaan, niin en mä tiedä toimiks sekään, mutta tää ohjain ei toimi, kun tää, jos mä puhun mikrofoni, niin se, siitä ei kuulu yhtäkään mitään. Niin kuin tästä ohjelmesta ei kuulu mitään. Kyllä tää muuten toimii, mutta mä halusin puhua. Jos mä puhun vaikka ilman näitä, tai sitten tällä, niin se ei toimi. En mä ymmärrä, mikä juttu. Onks kuulokkeista sitten vikaa vai sitten ohjelmessa, en mä tiedä. Mikä homman nimi. Joo, ja mä päätin, että mä lähden nyt tänään, ja näin poispäin, ja joo, mä sopisin jo taksin kanssa, ja mä rupen pian pakkailemaan, en mä nyt ihan vielä rupee, mutta mut joo, mä alan sitten kuvaa vasta varmaan kämpillä, ja mä kävin äsken postilaatikolla ja peli ei ollut tullut. Eli en tiedä milloin tulee, vai onko se tullut jo. Joo, huomenna pitäis varmaan mennä kaverille viemään kaksi peliä. Joo. Uudesta pelistä tulee sitten. Tai siis. Niin. Mä saan kaverilta niin ilmatteeksi yksi peli. Ja sitten postista pitäisi tulla uusi peli. Niistä kaista tulee Let's Play, missä ei sitten puhuta. Ja joku jo trolli. En mä tiedä, onko se trolli, mutta kumminkin joku jo valittanut, että mä en sitten edes puhua tässä jotain. Vaikka mä olen tehnyt jo siitä video, miksi mä en puhu Let's Play videoista. Mä epäilen, että se on tästä nää kiinni, että miksi tää ei niin kuule meikäläisen ääntä. Mut tänään selviin, jos mä löydän sen toisen ohjaimen. En tiedä, missä se on. Mut tänään täytyy etsiä. No, mä päätin nyt. Mä lähden tänään. No niin, moro moro kaikille, meikäläisen nimi on Mr. Jojoba pelaaja. Tervetuloa uuden videon pari. Testataan, kuuluuko ääni. Aika paljon mä olen jo näitä testaannut. Ei kuulu.
En ymmärrä, miksi tästä ohjelmesta ei kuulu mun puhettani. Kummallista. No? Ohjain. Voit valita, onko ohjain yhteydessä PS5 järjestelmä Bluetooth vai USB-kaapeli välityksellä DualShock 4 ohjainen ja PSVR 2 sensei ohjainen kanssa. Bluetooth-yhteyttä. Mut joo. Se on moro.